Viime viikolla Ruotsissa lentonäytöksessä. Kumpi pisti paremmiksi, Suomi vai Ruotsi? Suomi ja juhannus, niin eipä sitä tarvitse paljon epäillä, että kumpi sen voiton vie. And the next one is Captain Gerd Jan Vuren. Welcome to Finland. And you've F-16 solo flight. I heard that you love to fly F-16. Is it true? It's awesome. It's one of the best airplanes. Even better than an F-18 of the Finnish. I won't say the Hawk because then they slam us. And I had a beautiful view of your country. They say it's the land of lakes, but over here there are no lakes. So I took half an hour trip that way and then came back to drop my flares. But Finland, you guys are awesome. We are awesome, you here. Thank you. Captain Gert van Vuren, thank you. And the next one, Meek 28 pilot, 29er, there you go, sorry, Captain Artur Kalko. Is this your first time in Finland? Yeah, it's the first time in Finland and I feel very good because of the audience. The most difficult thing for me during my display was taxiing because everybody wait for me, so I have to wait for them. And I have to watch all the tracks, don't hit anything, so it was great for me. Thank you very much for everybody. Ja seuraavaksi tässä meidän Midnight Hawk taitolentoryhmä ja tässä minulla kapteeni Pasi Kolanen vieressä. Tervehdys Pasi. Terve, terve. Kerropa, mistä sen tietää, kuinka lähellä se siipimies siinä vieressä on? Se näytti olevan niin lähellä, mutta mistä sen oikein tietää, ettei tule sitten pahempia haavereita? Mähän ei sitä tiedä, kun en katso siipimiehiä, että ne tietää se itse ja kyllä ne vetää hyvin. Ei oo ongelmia. Eli ihan tuntumalla, perstuntumalla? No mä vedän perstuntumalla, jätkät vetää hyvin. Te vedätte kaikki hyvin. Annetaan vielä suuret aplodit. Midnight Hawks. And here they are, the Red Arrows. Fabulous show display, and here is the squadron leader Dick Patonas. Now I have to ask, how do you feel to be in Finland, see the clear sky, only the sun is the limit? It's fantastic to be here. The thing that's most special for us is the welcome from all of the Finnish people. You've made us feel very, very welcome, so thank you very much indeed for that. I only have one problem. We have a problem. In England, I was told by my mother I can only go to bed when it's dark. Well, what can you do here now? It's going to be a long night, I think. Thanks, Mats. So, Red Arrows, thank you for coming in Finland. Very fabulous show tonight. Thank you. And we want to remember every one of you, and I want to ask here, Eversti Lunnantti, Pauli Rantamäki. Tervehdys Pauli, myös sinulle. Moi ja hyvää iltaa yleisö. Olen ollut onnellinen, olen pystynyt johtamaan muutaman lentonäytöksiä. Tämän iltani on paras, turvallisin ja tyylikkäin, mitä olen koskaan ollut näkemässä tai johtamassa. Audience, I'm really proud to be a display director. These guys are professional and I want to give them a small memory to bring back to their home countries. Kiitoksia, thank you for this. And now, here are everybody. Pauli gives this present for everybody. And here is Perttu Karivalo and Seppo Tuominen. So, olkaa hyvä herrat, täältä lähtee kaikille lentäjille upeat muistotaulut palkinnoksi. Upeasti tästä hienosta juhlasta he ovat tehneet tämän juhlan teille ja meille kaikille. Okay, last year we were in
were also there. They drove a long way to be at the air show, and after that they got a little bit drunk. We have one guy, he's our liaison officer, and he did a tremendous job. And there was also the guy over there who did also a speech, I think 20 minutes, 25 minutes. So I thought, now I'm at your show, so I can do the same. I'm not that drunk yet because I just flew, so that's too bad. But Petri, come forward. As our liaison officer, he did an excellent job. He's an excellent guy, so we brought him some presents. One of the biggest things, or the nice things, when he was in the Netherlands 1 week ago, was he loved the show, he loved the people, he loved the girls. He didn't do anything, but he said, "Your girls are awesome." I said, "Well, we'll see next week how your girls are, but we probably see that this week. You guys are awesome too." But we have some presents for you and for your wife. And that was one of the things. He said, "How do they have those nice legs and so on?" So this is not for your wife, this is yours. And that's for your wife or girlfriend. So, there are much more goodies in the back. Hey people, I'd like to thank you. This was an awesome show, especially at, what is it? 1:45. I had a hell of a time. And Petri, thank you very much. Thank you. Have a good evening and maybe see you later. Hey. Tässä on vielä 2 asiaa tekemättä. Ja ensimmäinen asia on se, että lentonäytöksen johtaja työskentelee ja tekee älyttömän paljon työtä näytöksen eteen ja hän on vastuussa kaikesta. Me olemme palkinneet kaikki nämä esiintyjät, mutta ilman hyvää lentonäytöksen johtajaa ei ole hyvää lentonäytöstä. Jotenka saanko pyytää lentonäytöksen johtaja everstiluutnantti Pauli Rantamäki. Koko lentonäytösorganisaation esiintyjien yleisön puolesta suuret kiitokset Pauli ja osaltamme haluamme myös muistaa sinua tällä muistolahjalla. And our lovely commentator has still one thing to go. So as you can see, she's busy. She loves red arrows and she likes to give a hug and a red rose to all of them. I don't know why. No niin, saihan mä jaettu ne ruksut, Tota mä oon odottanut koko illan, no ei vaiska. Nyt he ovat tässä. Vielä isot aplodit meidän upeille lentäjimmille. He tekivät tästä upean illan. Kiitoksia, thank you for everybody. Have a great evening. Have a nice summer. Mä voin kyllä halata teitäkin sit vielä kaikkiin. Joo. Kiitoksia tästä. Tällä päälavalla ohjelma on päättynyt, mutta tuolla vielä Antero Mertaranta ja All Stars pumppu siellä kyllä vielä pauhaa. Ei muuta kuin tanssimaan ja Tivoli on auki ja ruoka on tuolla ja juhlat jatkuvat vielä hetkisen aikaa. Nautitaan tästä. Kiitoksia.